Hei kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa tähän Aivosäätiön testamentti-webinaariin. Mä olen Jenni Pajunen, olen Aivosäätiön toimitusjohtaja ja tässä webinaarissa me yhdessä selvitetään, miten voit tehdä laillisen testamentin netin kautta ja mitä kaikkea muuta testamentin tekemiseen liittyy. Aivosäätiö on järjestänyt paljon aivotutkimukseen liittyviä webinaareja, mutta nyt tällaisena testamenttivebinaarina tämä on ensimmäinen laatuaan. Ja testamentin tekeminen on hyvin henkilökohtainen asia, johon liittyy paljon isoja kysymyksiä. Moni miettii sitä pitkään ja testamentin osalta jokainen voi toimia ihan niiden omien toiveiden mukaan. Yhä useampi haluaa myös lahjoittaa testamentissaan yhteiseen hyvään ja auttaa jälkipolvia tutkimuksen avulla. Sen takia me myös tässä webinaarissa kerrotaan, miten aivotutkimukseen voi Aivosäätiön kautta lahjoittaa. Ja nämä testamenttilahjoitukset on Aivosäätiölle historiallisesti ollut hyvin tärkeitä ja tälle tuelle on myös kasvava tarve, koska julkinen rahoitus tutkimukselle on kovien leikkauspaineiden alla. Kiitos sinulle, jos harkitset Aivosäätiötä testamenttikohteeksi. Ja tietenkin Aivosäätiö noudattaa testamentin tekijän toiveita mahdollisimman huolellisesti, sikäli kun ne on tiedossa. Vielä tästä tilaisuudesta sen verran, tähän tilaisuuteen osallistuminen ei sido mihinkään. Me ollaan kysytty ennakkokysymyksiä etukäteen ja me ollaan rakennettu tämä tilaisuuden runko sen mukaan, että me pyritään vastaamaan mahdollisimman moniin niistä. Sen lisäksi tässä on myös vielä mahdollisuus tarkentavia kysymyksiä sen Q&A-laatikon kautta. Ja tosiaan tämä webinaari tallennetaan ja tallenne lähetetään kaikille ilmoittautuneille sähköpostilla ja sen lisäksi se tulee Aivosäätiön nettisivulle ja somekanaviin. Ja jaan täältä esityksen, jossa kerron vielä vähän terveisiä aivotutkimuksesta. Meillä on tosiaan ihan pieni hetki, laitan tämän sillä, että se näkyy koko screenillä. Eli kerron tässä Aivosäätiön ja aivotutkimusterveisiä ja sen jälkeen meillä on asiantuntijana Tatu Mäenpää, joka on juristi Aatokselta ja Tatu kertoo näistä testamentin tekemiseen liittyvistä kysymyksistä ja miksi testamentti kannattaa tehdä. Ja Aivosäätiö on tosiaan tänä keväänä aloittanut yhteistyön Aatoksen kanssa, eli sitä kautta niitä testamentteja voi tehdä Aivosäätiön kautta maksutta. Ja lopussa tosiaan otetaan vielä niitä kysymyksiä. Mutta se, miksi aivotutkimus on niin tärkeää, on se, että aivosairaudet koskettavat hyvin laajasti suomalaista yhteiskuntaa. Eli tällä hetkellä arvioidaan, että 1,8 miljoonalla suomalaisella on jonkinlainen neurologinen tai psykiatrinen häiriö. Näitä on hyvin laaja skaala. Puolet 45 vuotta täyttäneistä naisista ja joka kolmas mies sairastuu jäljellä olevan elämänsä aikana vakavaan aivosairauteen ja välillisesti läheisen roolissa nämä koskettaa lähes jokaista suomalaista. Paitsi että nämä aivosairaudet, esimerkiksi muistisairaudet ja aivoverenkiertohäiriöt, MS-tauti ja Parkinsonin tauti muun muassa ovat hyvin inhimillisesti raskaita, niin ne aiheuttaa myös erittäin isot yhteiskunnalliset kustannukset. Hyvin karkea arvio on tällä hetkellä noin 11 miljardia euroa vuodessa. Ja monet näistä aivosairauksista on tällä hetkellä parantumattomia, mutta me uskotaan siihen, että ne ovat voitettavissa ja jokainen lahjoitus aivotutkimukseen tuo sen päivän hetki hetkeltä lähemmäksi. Meillä on hyvin positiivisia esimerkkejä, esimerkiksi MS-tauti on sellainen sairaus, johon on viime vuosikymmeninä saatu todella merkittäviä parannuksia sen hoitoon tutkimuksen avulla. Ja tämä me uskotaan, että tämä sama on mahdollista myös muiden aivosairauksien osalta.
Aivosäätiö on erikoistunut suomalaisen aivotutkimuksen tukemiseen. Me ollaan täysin yksityinen toimija, me emme saa valtion tukia, meillä ei ole yritystoimintaa ja kaikki meidän jakamat apurahat perustuu lahjoituksiin ja testamentteihin. Meidän tavoitteena on, että yhä useampi parantuu aivojen ja hermoston sairauksista ja me halutaan kutsua kaikki suomalaiset mukaan tukemaan aivotutkimusta näihin talkoisiin. Meidän perustamisesta lähtien olemme myöntäneet 2,8 miljoonaa euroa suomalaiseen aivotutkimukseen apurahoina ja tukeneet yli 400 tutkijaa, joista viime vuonna yli 80% on ollut väitöskirjatutkijoita. Ja monet näistä hoidoista ja vaikka diagnostiikan keinoista muistisairauksien kohdalla on jo saatu käyttöön Suomessakin. Eli tosiaan lahjoitukset ohjataan Aivosäätiön myöntämiin apurahoihin, joista on eri diagnoosiryhmiä, joista muistisairaudet, Alzheimerin tauti on niistä tunnetuin, on isoin ryhmä. Sen lisäksi me tuetaan lasten ja nuorisopsykiatriaa, kehitysvammatutkimusta, neurologian tutkimusta ja sen lisäksi myös lihastautien tutkimusta ja neurokirurgiaa. Viime vuonna tästä näkyy, miten apurahat on jakaantunut eri yliopistojen välillä ja meillä oli ilo jakaa ennätysmäärä 57 apurahaa ja tästä näkyy myös, että tosiaan meidän tutkijoissa painottuu nämä nuoremman polven tutkijat, eli hyvin suurin osa heistä on väitöskirjan tekijöitä. Sitten vielä ihan parilla sanalla tästä testamentin tekemisestä Aivosäätiölle, eli meidän kautta on mahdollista kohdentaa lahjoitus näihin eri aivotutkimuksen osa-alueisiin, esimerkiksi muistisairauksien, lastenpsykiatrian tai neurologian tutkimukseen. Tässä ehkä sellainen ohje, että sitä ei kannata ihan hirveän kapeasti välttämättä rajata, koska tutkimus menee koko ajan eteenpäin ja voi olla, että vaikka 30 vuoden päästä, jos se on tosi kapeasti rajattu, niin tutkimus on jo mennyt eteenpäin. Mutta tietenkin sitten näissä monella saattaa olla vaikka omassa lähipiirissään joku tietty diagnoosi, jonka tutkimusta haluaa edistää ja se on tietenkin ihan okei. Ei välttämättä tarvitse tehdä koko testamenttia hyvän tekeväisyyteen. Pienikin lahjoitus auttaa. Ja sitten taas toisaalta, jos haluaa tehdä isomman lahjoituksen, niin meillä on myös mahdollisuus tehdä nimikkorahastoja. Eli Aivosäätiöllä on tällä hetkellä 15 nimikkorahastoa, joista tunnetuin on Juha Hernesniemen neurokirurgiaa tukeva rahasto. Ja Juha Hernesniemi oli Suomen tunnetuin neurokirurgi. Aivosäätiön ei tarvitse maksaa perintöveroa, eli se on tilanne verotuksen osalta. Ja sitten haluan vielä muistuttaa, että testamenttia voi aina muuttaa. Eli se on sellainen ominaisuus, mikä testamentin tekemiseen liittyy, että sitä voi aina muuttaa ja tarkistaa, jos tulee toisiin ajatuksiin tai tilanne elämässä muuttuu. Mutta näillä puheilla annan puheenvuoron tosiaan Tatu Mäenpäälle Aatoksesta, joka nyt kertoo tästä testamentin tekemisestä käytännössä. Ja kiitos, että katsot tätä Aivosäätiön webinaaria ja oikein hyvää webinaaria, palataan kysymysten merkeissä. Kiitos Jenni. Tosiaan käydään tässä nyt aika käytännönläheisesti läpi testamenttia ja siihen sitten läheisesti liittyviä asioita muuten. Mun nimi on Tatu Mäenpää. Mä oon Aatoksen perustaja ja pääjuristi. Aatos on tosiaan tällä hetkellä Suomen suosituin perhe- ja perintöoikeuden palvelu. Toimitaan netissä. Ollaan vuodesta 2020 toimittu. Silloin kun lähdettiin perustamaan Aatosta, niin meillä oli oikeastaan niin kuin 3 juttua siinä. Ykkönen aina ollut tietoturvallisuus, että meihin luotetaan, meidän asiakkaat luottaa ja yhteistyökumppanit. Ja sitten se, että siellä tehdyt jutut on juridisesti päteviä. Palvelut on suunniteltu niin, että ne niin kuin kysyy kysymyksin elämäntilanteesta ja toiveista ja sitten laatii ne
esimerkiksi testamentin sellaiseksi, että se on sitten aina sisällöllisesti pätevä. Ja tietysti tärkeimpänä tietysti, että ne testamentit tulee ja muut asiakirjat tehtyä, niin on se, että se on helppokäyttöinen ja mun mielestä me ollaan siihen päästy. Ja tietyllä tavalla siitä kertoo se, että tällä hetkellä tuollainen 15-20% kaikista testamenteista, mitä Suomessa tehdään vuosittain, niin tehdään tuolla Aatoksessa. Tähän alkuun on hyvä ottaa vähän sellainen niin kuin askel taaksepäin, katsoa vähän ylempää tätä kokonaisuutta, eli mitä tapahtuu tietyllä tavalla elinaikana, mitä silloin pitäisi tehdä ja sitten minkälaisia juttuja menehtymisen jälkeen sitten tapahtuu ja mitä asiakirjoja siihen liittyy. Mainitaan tässä testamentin lisäksi edunvalvontavaltuutus, joka olisi hyvä tehdä testamentin tapaan hyvissä ajoin. Ja tämä on tällainen asiakirja, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että sairastumisen tai muun tällaisen esimerkiksi onnettomuuden yhteydessä, niin sitten joku läheinen tai tuttu henkilö saa sitten hoitaa niitä asioita itsensä puolesta. Ja sitten toinen asiakirja, testamentti, joka on tämän päivän ehdoton teema, niin myös pitää tehdä tietysti elinaikana hyvissä ajoin silloin, kun se vielä niin kuin ymmärtää, mitä on tekemässä. Että se on oikeastaan se testamentin ainoa tiukka ehto sitä tehdessä, että tämän tekijän täytyy ymmärtää, että mitä hän on tekemässä ja mitä se testamentin merkitys hänelle on. Otetaan lyhyesti tähän nyt vielä tämä koonti tästä, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Eli sitten tehdään perunkirjoitus, jossa listataan varat ja velat ja katsotaan perilliset ja onko testamentissa sitten jotain muita ehtoja. Ennen sitä on hyvä huomioida se, että jos vainaja on ollut naimisissa, niin ensin suoritetaan tämä avio-omaisuuden ositus, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että kummankin puolison omaisuus, netto-omaisuus lasketaan yhteen ja sitten se puolitetaan. Eli käytännössä siinä voi sitten siirtyä varakkaammalta puolisolta vähemmän varakkaalle varoja. Ja sitten tulee tämä testamentti vasta tässä vaiheessa, eli se mitä sitten osituksen jälkeen jää sinne kuolinpesään, niin se jaetaan sitten testamentin mukaisesti. Tässä näin, kun käydään tätä testamenttia läpi, niin rinnalla on tällainen tapaus, jossa sitten ehkä yritetään vetää yhteen, että mitä ne nyt oikeasti tarkoittaa nämä testamenttiin liittyvät asiat. Eli tässä on tällainen aviopariskunta Anna ja Bert, ja heillä on sitten 3 lasta, ja Anna on nyt pohtinut, että hän haluaisi testamentata osan omaisuudesta jollekin järjestölle. Ja Anna sitten päättää tehdä testamentin, mutta olisiko joku muukin asiakirja sitten mikä olisi hyvä tehdä tässä yhteydessä. Ja se on tosiaan tämä edunvalvontavaltuutus. Käydään se tässä läpi, koska se on nyt on ajankohtainen asiakirja myös tuon testamentin lisäksi. Käytännössä siis edunvalvontavaltuutus tarkoittaa sitä, että voi etukäteen tällä valtuutuksella valita henkilön tai sitten henkilöitä, jotka voi toimia puolesta tilanteessa, että sitten ei enää asioita pysty hoitamaan esimerkiksi sairauden tai muun syyn vuoksi. Eli pelkkä tällainen tavallinen valtakirja ei sitten tuollaisessa tilanteessa enää riitä. Käytännössä sitten, mitä tällä valtuutuksella voi sitten tehdä tämä edunvalvontavaltuutettu on se, että voi hoitaa pankka-asioita, myydä omaisuutta, esimerkiksi asuntoa, asioida viranomaisissa ja sitten useita niin hoitoon liittyviä asioita voi hoitaa. Ja ilman tätä valtakirjaa tämä ei ole mahdollista. Kaikkein tärkeintä on se, että se pitää tosiaan tehdä etukäteen, ja siinä vaiheessa, kun se on tehty, sitä ei vielä rekisteröidä minnekään, eli se jää käytännössä odottamaan sitten sitä hetkeä, että se laitetaan voimaan. Jos sitten tätä valtuutusta ei ole tehty, niin myös päätös siitä, että kuka on edunvalvoja, menee niin Digi- ja väestötietoviraston kautta, joka toimii nykyään holhousviranomaisena. Usein toki silloinkin sitten sieltä voidaan Digi- ja väestötietovirastolle eli DVVlle ehdottaa, että kuka se voisi olla se edunvalvoja, esimerkiksi oma lapsi tai puoliso. Mutta siinä tilanteessa, että se menee ilman edunvalvontavaltuutusta, niin
asioiden hoito muuttuu huomattavasti vaikeammaksi ja joustamattomammaksi. Valtuutuksella saadaan esimerkiksi se aikaan, että ei ole mitään erillistä tilintekovelvollisuutta holhousviranomaiselle, ja voidaan sitten muutenkin vaikuttaa esimerkiksi perintösuunnitteluun. Tosiaan sitten Anna kuoli tässä meidän tapauksessa. Anna ja Bert molemmat oli kuitenkin onneksi tehnyt edunvalvontavaltuutukselle, eli sitä ei voi laatia niin sanotusti keskinäisenä, vaan kummankin puolison pitää sitten laatia oma valtuutus. Tässä on hyödyllistä ollut sitten se, että sinne on merkitty kaikki lapset valtuutetuiksi, mutta myös heidän yhteinen pitkäaikainen ystävä Camilla, joka toimii sitten esteettömänä valtuutettuna. Ja tämä on sinänsä tärkeä juttu, että Bertillä on nyt tässä muistisairaus edennyt ja hän on leskenä tässä tilanteessa ja kuolinpesä pitäisi osittaa ja jakaa, ja tämä helpottaa erittäin paljon tilannetta, kun Camilla voi sitten toimia suoraan sen valtuutuksen perusteella esteettömänä valtuutettuna. Nyt on käsitelty tuo edunvalvontavaltuutus ja nyt loppuosio mennään testamenttia ja perintöoikeutta. Tässä on nyt vähän tällainen laajempi kuva siitä, että mitä siinä sitten niin kuin oikeasti käytännössä tapahtuu kuoleman jälkeen. Ensimmäinen vaihe on, kuten sanoin, tämä avio-omaisuuden ositus. Tässä tapauksessa Annalla oli hieman enemmän omaisuutta kuin Bertillä. Eli heidän omaisuudet lasketaan yhteen, jolloin saadaan tuon 600 000 euroa. Ja koska Bertillä on vain 200 000 euroa, niin jotta saataisiin sitten molemmille yhtä paljon, niin Annan kuolinpesästä siirtyy sitten Bertille 100 000 euroa. Ja tätä kutsutaan tasingoksi ja se siirtyy ihan verovapaana. Se ei liity tuohon perintöverotukseen tai muuhun verotukseen lainkaan. Sitten seuraava vaihe, kun on ositus saatu tehtyä, niin on perinnönjako. Ja Anna oli tehnyt sitten sellaisen testamentin, että hän oli jättänyt puolet omaisuudesta hänelle tärkeälle järjestölle. Ja sitten puolet omaisuudesta jaetaan lasten kesken. Ja tämä on sinänsä fiksusti tehty testamentti, että siellä on se lasten lakiosa, joka on puolet siitä omaisuudesta. Ja sitten se jaetaan kaikkien lasten kesken tasan, jolloin sitten kaikille jää tämä 50 000 euroa. Ja loppu sitten siitä 300 000, eli 150 000 menee järjestölle. Jatketaan vähän vielä näitä tilanteiden avaamista, että hahmotetaan kokonaisuutta. Tässä on 6 ehkä yleisintä tilannetta siitä, että kuka sitten perii ja nimenomaan niin, että kuka perii, jos testamentti ei ole tehty. Ensimmäisessä tilanteessa ollaan nyt sitten tuossa meidän Anna ja Bert tilanteessa ilman sitä testamenttia, eli heillä oli 3 lasta ja naimisissa, niin aviopuoliso tosiaan ei peri silloin mitään, eli omaisuus menee sitten tasan lasten kesken. Ja vastaava tilanne silloin, jos olisi naimaton tai eronnut, niin omaisuus menee lapsille tasan. Avoliitossa myös mennään tällä ihan samalla periaatteella, mutta sitten avoliitossa on tärkeä eroavaisuus, jos katsotaan noita kohtia 5 ja 6, koska avopuoliso ei missään tilanteessa peri mitään. Sitten jos on sellainen tilanne kuin tässä kohdassa 4, että ei ole lapsia, ei ole naimisissa, ei ole avoliitossa, niin silloin omaisuus menee lähisukulaisille, eli käytännössä sitten lähdetään katsomaan vanhempia, jos ei vanhemmat ole elossa, sitten onko sisaruksia, onko sisarusten jälkeläisiä elossa, aina sinne isovanhempiin, tätiin ja setiin asti, ja sitten serkut ei enää peri, eli sitten jos ei sukulaisia löydy, niin perintö menee valtiolle. Sitten tässä kohdassa 5, puoliso tosiaan perii silloin, jos lapsia ei ole ja on avioliitossa, mutta siinä on sellainen rajoitus siihen perintöoikeuteen, jolloin kannattaa sitten harkita tällaisessa tilanteessa vahvasti testamentin tekemistä. Ja tosiaan sitten oli tämä viimeinen kohta vielä avoliitosta, jossa ei ole mitään turvaa ilman testamenttia.
Yleinen syy toki on sitten tehdä testamentti sen vuoksi, että halutaan, että testamentti menee eri perilliselle kuin lain mukaan menisi, mutta tämä ei ole niin kuin todellakaan ainoa syy sitten tehdä testamenttia. Siinä on monia tällaisia niin sanottuja lisäehtoja tai lisäsyitä, minkä vuoksi sitten lähdetään tekemään testamenttia, vaikka ei oikeastaan haluttaisi edes koskea siihen lakimääräiseen perimykseen. Eli testamentilla voi vaikuttaa verojen määrään, voidaan testamentata perintöveroalarajan asti omaisuutta tietyille tahoille, esimerkiksi lapsenlapsille, jolloin siitä ei sitten makseta mitään perintöä, tai sitten antaa vaikka mökin tai asunnon hallintaoikeutta eri henkilöille ja omistusoikeutta eri henkilöille. Leski saa sitten, avioleski saa suojaa suoraan lain perusteella, eli hän saa jäädä siihen yhteiseen asuntoon asumaan ja kuolemansa saakka, mutta tietysti usein harkitaan sitä, että halutaanko leskillä antaa jotain parempaa suojaa, eli testamentata hänelle omaisuutta, ja lisäksi on sitten mahdollista asettaa erilaisia ehtoja sille, että lakiosan vaatiminen ei ole vielä niin kannattavaa siinä ensin kuolleen puolison jälkeen, vaan sitten perintö jaetaan tosiaan vasta sitten, kun molemmat ovat kuolleet. Nykyään tosi yleistä on se, että estetään perinnön siirtyminen perinnönsaajien puolisoille, eli se perintö voidaan niin sanotusti määrätä avio-oikeuden ulkopuolelle, jolloin sitten erotilanteessa tai myös kuolemantilanteessa se ei sitten siirry sinne puolisolle tai puolison sukuun. Sitten muita yleisiä ehtoja on määräys toimeenpanijasta, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että hän huolehtii sitten siitä testamentin toteuttamisesta ja perunkirjoituksesta ja perinnön jaosta. Ja jos on alaikäisiä lapsia, niin heidän osaltaan sitten voi antaa tällaisen määräyksen omaisuuden hoitajasta. Käytännössä hän huolehtii siitä perinnöstä sen aikaa, kun alaikäiset ovat vielä alaikäisiä, ja mahdollista myös antaa toive ihan siitä, että kuka sitten nimettäisi huoltajaksi, jos tällainen tilanne kävisi. Yleensä paljon puhutaan siitä, että kannattaako testamentti tehdä. Käytännössä aina se kannattaa tehdä, jos jää mitään jaettavaa omaisuutta. Se, että se on tehty, niin se jo ihan sen poistaa, että no oliko sitä testamenttia vai ei ollut. Eli jos testamenttia ei ole tehnyt, niin usein voi jäädä kysymys, että oliko hän sitten tehnyt, mutta sitä ei koskaan löytynyt ja jollain voi olla jokin käsitys siitä mahdollisesta sisällöstä ja niin edespäin. Eli se vähentää riitoja ja selkeyttää sitä jakoa huomattavasti. Sitten oikeastaan vuoden 2009 jälkeen, kun korkein hallinto-oikeus antoi tällaisen merkittävän päätöksen, niin se on verotuksellisista syistä käytännössä aina hyödyllinen tehdä. Ihan sellaisessa tilanteessa, että olisi vaikka sitten 2 lasta ja joka tapauksessa halusi, että perintö menisi heille, niin se kannattaa se testamentti tehdä. Sinne voidaan ottaa tällainen niin sanottua päätösvaltaa koskeva ehto. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että silloin perinnön saajat voi tosi joustavasti itse valita, mitä omaisuutta ottaa, miten paljon sitä ottaa ja myös sen, että millä oikeuksilla, eli ottaako vain omistusoikeuden vai hallintaoikeuden. Ja sitten se omaisuus, mitä ei ota vastaan, niin sitten siirtyy eteenpäin omille lapsille. Eli tyypillinen tilanne voisi olla sitten, että testamentin saaja ottaisi vaikka jonkun kiinteän omaisuuden hallintaoikeudella ja esimerkiksi kesämönkin ja sitten testamentin saajan omille lapsille, eli vainajan lapsenlapsille sitten siirtyisi omistusoikeus. Ja silloin tämä hallintaoikeus, mikä jäisi testamentin saajalle, niin sillä laskettaisiin arvo, joka vähennettäisiin sitten siitä perintöverosta, kun sitä laskettaisiin. Ja toinen sitten mahdollisuus siinä tilanteessa, että itse ottaa joko sen verran vastaan, että ei jää perintöveroa maksettavaksi, tai sitten ottaa sen verran vastaan, että omille lapsille, lapsenlapsille ei sitten jää perintöveroa maksettavaksi. Eli rajahan on tällä hetkellä se 30 000 euroa sitten per perintöosuus, josta ei veroa makseta. Sitten tähän on niin kuin yleisiä sellaisia tyyppitilanteita, jolloin testamentti on erityisen tärkeä.
totta kai ensimmäisenä tulee mieleen se, että haluaa muuttaa sitä perimysjärjestystä, niin silloin voidaan tehdä, johonkin pakko tehdä sitä testamenttia, esimerkiksi jos halutaan aivosäätiötä tukea. Koska aviopuoliso ei peri silloin, kun on lapsia, ja avopuoliso ei koskaan, niin tämä on sitten tosi yleinen tilanne, että mietitään sitä, että halutaanko turvata sitä taloudellista tilannetta jollain tavalla tekemällä esimerkiksi omistusoikeustestamentti tai antamalla sitten jonkun rahaosuuden tai muun osuuden perinnöstä hänelle. Aviopuolisolla tosiaan on lakiin perustuva vahva oikeus jäädä siihen yhteisöasuntoon asumaan kaikissa tilanteissa, mutta avopuolisolta tämä puuttuu kokonaan, joten se pitäisi sitten testamentilla antaa, jos sellainen halutaan antaa. Sitten oli tämä lapseton aviopari, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ensikuolen jälkeen hänen omaisuus siirtyy leskelle, mutta leski ei voi sitten tästä omaisuudesta esimerkiksi omalla testamentilla määrätä lainkaan, ja sitten leskenkin kuoltua tämä omaisuus menee sitten ensin kuolleen muille sukulaisille, esim. Sisarukselle ja niin edelleen. Ja sitten tämä yleinen, mistä käytiin jo äsken, että halutaan varmistaa, että sitten se oma perintö ei voi sitten joutua esimerkiksi erotilanteessa niin oman lapsen puolisolle. Sitten mennään ihan tähän niin kuin käytännön juttuihin, miten testamentti tehdään. Laissa on tietyt tarkat määrämuodot siihen. Niitä ei ole kovin paljon, mutta ne on tiukat, ja käytännössä ne on ne, että testamentti pitää laatia kirjallisesti, ja sitten kun se on laadittu, se pitää allekirjoittaa, ja siinä pitää olla 2 esteetöntä todistajaa yhtä aikaa läsnä. Suomessa on tällainen mahdollisuus tehdä yhteinen testamentti, eli niin sanottu keskinäinen testamentti, joka käytännössä aina tehdään sitten puolisoiden kesken. Suunnilleen vajaa puolet kaikista testamenteista on näitä keskinäisiä testamentteja. Se tehdään ihan samalla lailla kuin oma testamentti niin yhdelle asiakirjalle, mutta siinä on sitten otsikoitu se keskinäiseksi testamentiksi, ja siinä sitten kumpikin allekirjoittaa sen testamentin eikä vain toinen. Sinänsä sitten muuten testamentin sisältö on todella vapaamuotoinen, eli testamentti aina tulkitaan sitten sen testamentin tekijän tahdon mukaisesti. Yleisiä juttuja, mitä sinne sitten laitetaan puhtaasti tällaisten juridisten tai verotuksellisten syiden vuoksi on esimerkiksi toiveet hautajaisista. Ja yksi tärkeä asia on se, että elinluovutustahto kannattaa aina tehdä omakanta. Että siitä oli kysymys tuolla ennakkokysymyksissä, niin se voi sinne testamenttiin kirjata, mutta siinä vaiheessa se voi olla sitten liian myöhäistä, kun se testamentti löytyy. Sitten kuka voi tehdä testamentin, niin kuka tahansa 18-vuotias tosiaan sen voi tehdä, mutta henkilön pitää ymmärtää se oikeustoimi, mitä on tekemässä, eli tässä tilanteessa se, että tietyllä tavalla mitä tämä testamentti, jota teen, minkälaisia oikeusvaikutuksia sillä tulee, mitä tapahtuu, kun tämän teen, ja mitä tapahtuisi, kun se tulee voimaan. Tämä on tosi vahva oikeus, joka on annettu, eli se, että olisi vaikka diagnosoitu joku sairaus tai muu, niin se ei mitenkään automaattisesti estä testamentin tekemistä. Tapana on sitten se, että siinä todistuslausumassa testamentissa niin todistajat tietyllä tavalla vakuuttaa, että henkilö on sellaisessa kunnossa, että pystyy testamentin tekemään. Toki sitten, jos on epäselviä tilanteita, niin kannattaa harkita sitä, että hankkisi siihen lääkärin todistuksen siltä niin kuin lähiajalta, kun se testamentti on tehty. Eli on ihan mahdollista, että jos on vaikka pitkälle edennyt muistisairaus, niin se voisi sitten estää sen testamentin tekemisen, ja se olisi sitten pätemätön. Testamentin voi tehdä vaan omasta omaisuudesta. Eli jos on vaikka jotain hallintaoikeutta johonkin omaisuuteen, niin se ei ole sitten riittävää. Eli sitä esimerkiksi ei voi testamentata. Ja tietenkään sitten
puolison omaisuudesta, vaikka ei itse voi testamentata, että silloin tarvitaan myös se puolison suostumus ja allekirjoitus siihen testamenttiin. Jonkun verran oli noista kansainvälisistä tilanteista ennakkokysymyksiä. Ne on lähtökohtaisesti aika hankalia. Silloin suosittelen, että on sitten kumpaakin maahan, että jos asuu vaikka Yhdysvalloissa tai Espanjassa, niin sitten on siellä asuinmaan ja sitten Suomen asiantuntijoihin yhteydessä. Aiemmin sivuttiin lakiosaa, eli testamentteja lapsia aina suojaa lakiosa, ja se on puolet siitä lapsen lakimääräisestä perintöosasta. Eli tuossa meidän esimerkissä, missä oli 3 lasta, niin sitten se lakimääräinen perintöosa olisi 1/3, mutta lakiosa on puolet siitä, eli 1/6. Aika usein sitä ajatellaan jotenkin sillä tavalla, että pitääkö se jotenkin siinä testamentin tekovaiheessa se lakiosa ottaa huomioon. Ja niin kuin helpoin ohje on mun mielestä se, että ajattelee aina sen testamentin tekemisen niin, että kuten sitä lakiosaa ei olisi olemassa. Eli se ei ole mikään sellainen automaattinen oikeus tai muu, mikä sitten automaattisesti jaettaisiin lapsille tai rintaperilliselle. Ja on ihan yleistä, että sitten lapset eivät siihen vetoa siihen lakiosaan tai he ei vetoa siihen kokonaan. Eli on mahdollista, että lakiosaan vedotaan vain osittain. Eli käytännössä silloin he kunnioittavat sitä testamentin tekijän tahtoa. Sitten yleinen, aina kun on testamenttia koskevia jotain lehtiyttä ja muita, niin puhutaan perinnöttömäksi tekemisestä, joka on sitten oikeasti hyvin, hyvin harvinaista. Eli se, että se voidaan edes tehdä, niin vaatisi sitten, että tämä lapsi, rintaperillinen, olisi tehnyt jonkun vakavan rikoksen sitä testamentintekijää kohtaan tai hänen läheistään kohtaan, tai muuten niin sanotusti elänyt tällaista erittäin moitittavaa elämää. Esimerkki siitä voisi olla niin kuin vaikka huumeiden käyttö ja tällainen. Ja sitten tällainen syy pitäisi sinne testamenttiin kirjata erikseen. Eli se ei vaan riitä, että kirjaa, että teen lapseni X perinnöttömäksi, vaan sitten pitää myös vedota siihen syyhyn, minkä vuoksi perinnöttömäksi haluttaisiin tehdä. Ja sitten on hyvä loppuun todeta se, että sitten jos on lapseton henkilö, niin silloin ei tätä lakiosaa tarvitse lainkaan miettiä. Eli silloin se voi täysin vapaasti testamentata kenelle vaan, eli sisaruksilla tai muilla henkilöillä ei ole sitten tällaista vastaavaa lakiosaoikeutta niin kuin rintaperillisillä, eli lapsilla ja lapsenlapsilla ja niin edelleen. Sitten jos mietitään, että miten testamentti pitäisi ajatella siinä tilanteessa, kun on avo- tai aviopuoliso, tosiaan avopuoliso ei koskaan peri ilman testamenttia, ja aviopuolisokin perii silloin vain, jos ei ole rintaperillisiä vainajalla. Sitten tässä pitää vielä toistaa se, mikä usein unohtuu ja mikä oli tuossa alun esimerkissä, niin tosiaan se avio-omaisuus jaetaan ennen perinnönjakoa, eli se omaisuus, mistä sitten määrätään testamentilla, niin se selviää sitten vasta sen avio-omaisuuden jakamisen jälkeen. Ja siinäkään ei ole sitten mitään rajoituksia, että mitä siinä jaetaan siinä avio-omaisuuden osituksessa, eli se koskee ihan yhtä lailla yhteistä omaisuutta, niin kuin asuntoa myös, ja myös sitten ihan henkilökohtaisia vaikka säästöjä, mitä on saanut, tai henkilökohtaisia perintöjä, mitä on saanut. Ehkä nyrkkisääntö on se, että kannattaa miettiä sitä sillä tavalla, että ketä halutaan turvata siinä niin kuin perheen sisällä. Jos halutaan puolison taloudellista asemaa turvata, niin silloin omistusoikeustestamentti on oikeastaan ainoa järkevä, eli hallintaoikeustestamentin tekemällä siirtyy vaan hallintaoikeus, joka tarkoittaa esimerkiksi asunnon tai kesämökin osalta sitä, että sitä saa käyttää ja niin edespäin, mutta varsinaisesti mitään sellaista varallisuutta elämiseen ei tässä niin kuin siirry silloin. Ja sitten hallintaoikeustestamentti, se on lähinnä ehkä verotuksellinen keino
voi sitä muuhunkin siinä tietysti käyttää, jos halutaan antaa esimerkiksi asumis- tai käyttöoikeutta johonkin kiinteistöön tai asuntoon, mutta käytännössä sitten sillä saadaan se kokonaisveropotti pienemmäksi, eli siinä sitten tehdään tämä hallintaoikeusvähennys, joka sitten pienentää niitä perintöveron määrää, ja lisäksi tuosta itse hallintaoikeudesta, jonka sitten puoliso saisi, leski saisi, niin siitä ei leski maksa lainkaan veroa. Ja yksi sellainen tosi usein toistuva kysymys ja ehkä väärinkäsitys on se, että perintövero sitten jotenkin lykkääntyisi, jos päätettäisiin, että ei nyt sitten jaeta perintöä, ja varsinkin tilanne, että puoliso on kuollut ja sitten ajatellaan, että jätetään se perintö jakamatta, kunnes sitten leskikin kuolee. Mutta tosiaan verottaja kyllä sitten muistuttaa aika piankin sitten veronkirjoituksen jälkeen niillä perintöveroilla, eli se vero voi hyvin tulla maksettaviksi jo siinä vaiheessa, kun perintöä vielä ei ole kerätty jakaa. Tällä hetkellä perintöveron raja on 30 000 €, ja se on henkilökohtaista, eli se määrätään siitä kunkin henkilön perintöosuudesta, eikä kokonaisperinnöstä. Ja tärkeää on sitten muistaa se, että yleishyödylliset yhteisöt, niin kuin esimerkiksi Aivosäätiö, niin ei maksa perintöveroa lainkaan. Käydään tässä vielä nopea esimerkki, palataan siihen meidän samaan tilanteeseen, jossa sitten osituksen jälkeen sinne jäi se 300 000 jaettavaksi. Ja siinä 300 000 oli sitten 100 000 € arvoinen asunto, jonne sitten tämä Berti jää asumaan, niin siitä tosiaan tehdään tällainen suunnilleen 20 000 € hallintaoikeusvähennys, joka sitten tarkoittaa, että kun lapsille on tulossa 150 000, niin siitä käytännössä sitten otetaan 20 000 € pois, ennen kuin ruvetaan laskemaan sitä perintöosuuden määrää verotusmielessä, ja sitten siitä lasketaan se perintövero, joka sitten jää nykyisillä taulukoilla tuonne reiluun tonniin per lapsi. Ja tuohon hallintaoikeusvähennyksen määrään sitten vaikuttaa sen omaisuuden tyyppi, mihin se hallintaoikeus annetaan, ja sitten tämän hallintaoikeuden saajan ikä, eli mitä iäkkäämpi henkilö, niin sitä pienempi se vähennys on. Ja tosiaan sitten se puolikas siitä perinnöstä 150 000, niin siirtyy järjestölle verovapaasti tässä meidän esimerkissä. Sitten tästä tulee vähän näitä ihan käytännön ohjeita, eli testamentti ei sinänsä ole mitenkään monimutkainen asiakirja, että se kannattaa pitää yksinkertaisena, ei kannata liittää siihen hirveästi mitään muita asiakirjoja, eli jos haluaa vaikka antaa niitä hautajaistoiveita tai muita määräyksiä, niin laittaa ne sellaiseen erilliseen vaikka lisäehdot tai lisätiedot osioon siihen itse testamenttiin. Ja esimerkkejä tällaisista monimutkaisista ongelmallisista ehdoista olisi tällaiset, jotka sitten riippuu, että jos näin tapahtuu, niin sitten noin ja sitten joku saa jotain. Ne on hirveän hankalia ja ne voi aiheuttaa tosi pahoja ongelmia siinä perinnön jakovaiheessa. Esimerkki voisi olla, että joku saa asunnon omistusoikeudella, mutta sitten halutaan, että joku muu perillinen saa jäädä sinne asumaan, ja sitten tämä, joka jää asumaan, niin hän saisi sitten nauttia vielä siitä, että joku muu perillinen sitten maksaa näitä asumiskuluja. Ja tässä sitten pitää yrittää laskea niitä lakiosien määriä ja muita, ja se menee todella vaikeaksi. Eli se käytännössä vaikeuttaa sitä perinnön vastaanottamista, lisää riitoi ja sitten tekee perinnön jaosta kalliimpaa, koska siihen yleensä tarvitaan sitten niitä ulkoisia asiantuntijoita enemmän. Ja kuten sanoin, testamentti ei ole mikään sellainen pitkä, missä sitten tehdään lista kaikista mahdollisista omaisuuksista, mitä on. Eli lähtökohtaisesti aina ilmoitetaan osuuksia koko omaisuudesta tai sitten tiettyjä rahamääriä, mitä siinä määrätään. Sitten tässä on tämmöinen, mistä oli paljon kysymyksiä, muistisairaan testamentti. Kuten aina, niin kannattaa sitten laatia mahdollisimman ajoissa, ja sitä voi aina päivitellä sitten sitä testamenttia, että siinä ei ole mitään rajoituksia. Muistisairaan testamentin osalta sitten, tai kun muistisairas tekee testamentin, niin on sitten erityisen ehkä tärkeää
nämä todistajat olisi sellaisia luotettavia ja myöhemmin tavoitettavissa olevia, eli käytännössä nuorempia sitten kuin tämä testamentin tekijä. Ja silloin varsinkin kannattaa hankkia sitä lääkärin todistusta siihen yhteyteen. Pitää kuitenkin muistaa, että se sairausdiagnoosi ei mitenkään sitten suoraan estä sitä testamentin tekemistä. Eli sitä aina tietyllä tavalla arvioidaan kuitenkin tapauskohtaisesti, ja se testamenttausoikeus on sillä tavalla vahva, että se ei niin kuin ihan niin kuin helposti lähde pois henkilöltä. Kuitenkin siinä pitää aina muistaa se, että testamentti on myös niin kuin tiukasti henkilökohtainen oikeustoimi, eli sitä ei voi sitten kukaan valtakirjalla tai ei myöskään vaikka se edunvalvontavaltuutus tai muu edunvalvoja, niin hän ei voi sitä sitten toisen puolesta tehdä. Ja tässä tilanteessa on sitten erityisen tärkeää se, että myös se mahdollinen puoliso, joka siellä on, niin hän on myös tehnyt edunvalvontavaltuutuksen. Kun hän jää siinä leskeksi, niin sitten tämä helpottaa huomattavasti sitten perinnön jakamista ensikuolen jälkeen. Riippuen toki siitä, että millaisessa kunnossa tämä eloon jäänyt puoliso on, mutta kannattaa aina huolehtia kuntoon. Mitä sitten, kun testamentti on tehty, se itse niin kuin asiakirja, se ei ole vielä sillä pätevä, eli täytyy muistaa ottaa sinne se oma allekirjoitus, ja sitten siinä samassa tilaisuudessa niin 2 esteetöntä todistajaa allekirjoittaa sen testamentin myös. Sen jälkeen se on oikeastaan, tai on silloin pätevä asiakirja, eli Suomessa ei ole mitään rekisteriä, eli sitä ei tarvitse eikä voikaan rekisteröidä minnekään. Yleinen ohje aikaisemmin on ollut se, että viedään sitten pankkiin ja muualle. Nämä on vähän vähentynyt tällä hetkellä, eli pankit ei välttämättä niin paljon näitä tarjoa, ja se ei välttämättä sitten kuitenkaan ole se kaikkein paras paikka. Siinä voi olla ongelmia, että miten se saadaan sitten sieltä pankkilokerosta haltuun silloin kuoleman jälkeen, ja voidaan tarvita virkatodistuksia ja muita, jonka sitten tilaamisessa voi kestää aika kauan. Eli ohje olisi se, että se olisi sellaisessa jossain turvallisessa paikassa, mutta sellaisessa paikassa, josta se sitten löytyy, että sehän on sitten se tärkein. Ja tässä sitten kannattaa tosi vahvasti harkita sitä, että sen antaisi sen testamentin saajan haltuun sen asiakirjan. Testamentin saajalla on tietysti iso intressi pitää huolta, että se säilyy, ja siitä voi sitten laatia siinä samalla allekirjoittaa useamman kappaleen tässä tilaisuudessa, eli ei voi mitään kopiota siitä ottaa, mutta laatii niin sanotusti useamman alkuperäisen kappaleen, ja niitä voi sitten jättää itselle haltuun yhden ja antaa sitten testamentin saajille myös. Jos sitten tulee tarve päivittää testamenttia, niin ei kannata lähteä sitten yliviimaamaan sieltä vanhasta testamentista tai tekemään sellaista, että tämä uusi testamentti on liite edelliseen testamenttiin, vaan kannattaa tehdä ihan kokonaan uusi testamentti sitten, josta löytyy ne kaikki halutut asiat samalta asiakirjalta. Ja siihen sitten alkuun yleensä ilmoitetaan, että tämä tehty uusi testamentti sitten kumoaa kaikki aiemmat testamentit. Sitten jos haluaisi ihan kokonaan testamentista eroon, eli ei haluaisi niin sanotusti peruuttaa sen testamentin, niin oikeastaan ainoa tapa on tuhota ne kaikki kappaleet, eli se on sellainen varma tapa päästä siihen tilanteeseen, että testamenttia ei ole. Toki voi laatia uuden testamentin sisällöllä, että perun kaikki tekemäni testamentit ja haluan, että perintöni jaetaan lainmukaisesti. Joo, nyt ollaan käyty aika kattavasti toi testamentti siitä niin kuin ihan peruskysymyksistä, niin verotuksellisista kysymyksistä noihin käytännön juttuihin, miten se sitten saadaan tehtyä ja uusittua ja muuta. Ja tässä on muutamia tai oikeastaan pari ennakkokysymystä nostettu tuolta, ja sitten voidaan tämän jälkeen katsoa noita kysymyksiä, mitä on noussut tässä webinaarin aikana. Mä ennen sitä kuitenkin vähän näytän, miten se testamentin tekeminen sitten siellä Aatoksessa onnistuu. Tässä oli pari kysymystä, mitä olin nostanut. Ensimmäinen on tällainen, että testamenttaan omaisuuteni jollekin yhdistykselle.
voinko määrätä, kenelle yhdistys saa myydä omaisuuteni ja kenelle ei. Tässä palaisin siihen monimutkaisiin ehtoihin, eli kyllä tällainen on mahdollista siis tehdä hyvinkin tarkasti testamenttiin erilaisia määräyksiä siitä, että kenelle sitten sitä perintöä myydään ja kenelle välttämättä ei myydä. Jos sitten kuitenkin testamentin saajaan tässä tilanteessa on kirjoitettu, että olisi yhdistys, niin kyllä silloin kannattaa olla ehdottomasti yhteydessä sinne, eli heidän kanssa sitten voidaan keskustella siitä, että miten se voitaisiin laatia se testamentti sillä tavalla, että se sitten käytännössä voidaan myös vastaanottaa, että siinä ei tule mitään hankalia tilanteita siinä vaikka omaisuuden realisoinnissa. Sitten tästä oli useampi kysymys liittyen siihen, että voinko testamentata omaisuuttani aivosäätiölle, vaikka minulla on lapsia. Niin kyllä voit. Ja kuten tuossa käytiin läpi lakiosaan liittyen, niin käytännössä testamentti kannattaa aina laatia sen oman tahdon mukaisesti. Eli lapset voi sitten siinä perinnönjaon yhteydessä miettiä sitä, että vaatiiko ne sen lakiosan vai vaatiiko ne sen osittain. Ja riippuen sitten siitä se toteutetaan testamentti ja perinnönjako sen perusteella. Tosiaan aivosäätiön sivuilla on täällä kohdassa lahjoita. Siirrytään tänne testamentti. Niin siellä on tällainen linkki, joka sitten välittää suoraan tuonne Aatoksen palveluun. Ja silloin se kirjautuu se testamentti sillä lailla, että sen saa maksutta siellä meillä Aatoksessa tehtyä. Eli kun tästä linkistä siirtyy tänne palveluun, niin pääsee sitten aloittamaan tätä tekemistä. Mä vähän näytän, minkälainen tämä on, niin sitten saa vähän kuvaa siitä. Tosiaan tässä tulee aika henkilökohtaisia kysymyksiä, mutta näitä ei mitenkään sillä tavalla kukaan lähde analysoimaan tai muuta. Eli palvelu kerää näitä vastauksia tässä sitten ja osaa sitten sen perusteella suositella sellaista sopivaa testamenttia ja hyviä ehtoja sinne. Vähän lähden tässä vastaamaan sen meidän esimerkin mukaisesti, jossa oli tämä Anna, joka oli sitä testamenttia tekemässä. Tässä tulee riippuen sitten vähän tilanteesta sellainen 15-25 kysymystä, muun muassa tästä avioliitosta ja siitä, että onko lapsia ja onko ne yhteisiä ja tällaisia kysymyksiä. En näytänyt tässä ihan kaikkia, mutta jos tästä sitten siirtyisi eteenpäin, niin pääsisi tällaiseen yhteenveto-osioon. Tässä kohtaa palvelu on ehdottanut keskinäistä omistusoikeustestamenttia. Eli silloin haluttaisiin sille leskelle jättää sitä taloudellista turvaa. Sitä voi sitä suositeltua vaihtoehtoa myös toki muokata. Tässä voi tehdä myös henkilökohtaisen testamentin itselleen tai sitten vaihtaa tuon omistusoikeustestamentin hallintaoikeustestamenttiin. Sitten palvelu tässä seuraavaksi kysyisi henkilötiedot. Olen tänne valmiiksi näitä täyttänyt ja myös sitten lisää tämän aivosäätiön tänne valmiiksi palveluun. Tässä mikä on tärkeää sitten esimerkiksi aivosäätiöllä on se, että siellä on se kohdennus oikein, eli sitten ne pystytään ne saadut testamenttilahjoitukset kohdentamaan sinne oikealla tavalla erilaisiin tutkimuksiin ja muihin asioihin. Täältä voidaan valita esimerkiksi tämä yleinen aivotutkimus ja sen jälkeen sitten voidaan sitä perintöä jakaa. Tässä tosiaan mahdollista jakaa ihan suoraan vain osuuksia näille eri testamentin saajille, tai sitten jos haluaa tarkempaa jakoa tehdä, niin voi lisätä esimerkiksi kiinteistöä tai asuntoa tai vaikka jotain arvopapereita, mitä haluaisi sitten siirtää tietyllä tavalla. Lopuksi sitten sinne tulee aika paljon näitä tietynlaisia lisäehtoja, mitä palvelu suosittelee. Täällä esimerkiksi sitten tässä tilanteessa on lisätty automaattisesti tällainen lesken taloudellisen aseman turvaaminen kuolemaan asti, eli siellä voidaan tehdä siitä lakiosan vaatimista vähän kannattamattomampaa. Ja täällä on sitten muita ehtoja, joita voi sitten lisätä halutessaan. Ja vaikka kirjata ne hautajaistoiveet ja muut lisäohjeet sitten tässä kohtaa myös tänne. Tästä kun siirtyy sitten eteenpäin, niin
Testamentti on tosiaan maksuton, ja tähän jos sitten vielä tästä siirtyisi vähän eteenpäin, niin sitten se luo sen testamenttiasiakirjan, sen saa sitä suoraan omalle koneelle ladattua ja katsottua, ja sitä voi sitten myös myöhemmin toki tuolla palvelussa muokata. Joo, ja tähän loppuun nyt vielä, että mitä kannattaa nyt tehdä. Käydään vielä tosiaan ne kysymykset läpi, mutta ehdottomasti kaikkien kannattaa nyt mennä laatimaan tai päivittämään testamentti, jos se on yhtään ajankohtainen. Myös muistutan siitä, että ne verovapaat lahjat kannattaa hyödyntää, eli lahjaverorajakin on tuossa noussut yli vuodenvaihteessa 7,5 euroon 3 vuoden aikana. Sen verran voi lahjoittaa verovapaasti. Ja myös kannattaa muistaa se, että kun sen edunvalvontavaltuutuksen tekee, niin myös silloin edunvalvontavaltuutettu voi jatkaa näitä lahjoituksia vielä elinaikana. Mutta tosiaan tässä vaiheessa voitaisiin käydä niitä kysymyksiä, jos niitä on tullut tuonne chattiin. Joo, kiitos paljon Tatu. Tässä tulikin tosi paljon informaatiota ja nyt me otetaan täältä näitä kysymyksiä, mitä on tullut tosiaan sekä ennakkoon että nyt tämän tilaisuuden aikana. Tosi paljon, mutta katsotaan paljon ehditään käydä tässä läpi. Ja tosiaan eli oli kysymys tästä, kuka on esteetön todistaja ja pitääkö todistajan lukea se testamentti vai Joo. Eli tosiaan laissa on ihan suoraan tällainen pitkä rimpsu siitä, että kuka on esteetön tai oikeastaan kuka on esteellinen todistaja ja kaikki muut on sitten esteettömiä. Käytännössä lähisukulaiset ovat esteettömiä ja sitten heidän puolisot. Sitten pitää myös muistaa se, että jos eli esteellisiä ovat lähisukulaiset. Anteeksi, joo, kyllä, joo. Esteellisiä pahoittelut. Ja pitää muistaa se, että jos on sitten lisännyt jotain muita suvun ulkopuolisia testamentin saajia, niin heidänkin sitten lähiomaiset, läheiset ovat lähtökohtaisesti esteellisiä todistamaan testamenttia. Itse siitä sitten niin testamentin allekirjoitus- ja todistamistilaisuudesta, niin testamentin sisältöä ei tarvitse paljastaa näille todistajille. Eli yleinen tapa on se, että siitä peitetään se testamentin sisältö. Heidän täytyy vaan tietää, että kyseessä on testamentti, jota ollaan nyt allekirjoittamassa. Eli silloin voi jättää vaikka sen otsikon siihen näkyviin. Joo, ja sitten oli puhetta siitä testamentin säilytyksestä, eli sitten se realisoituessa täytyy olla se alkuperäinen, eli kopio ei riitä. Ja tosiaan, jos haluat jättää aivosäätiölle perintöä testamentissasi, niin siinä tapauksessa meillä on myös valmius sitten säilyttää niitä alkuperäisiä, ja mielellään otetaan tietenkin myös kopiotiedoksi, että olisi tiedossa sitten sellainen toive etukäteen. Ja tietenkin taas sillä ehdolla, että sitä voi sitten aina muuttaa, jos mieli muuttuu. Joo, voiko tämän testamentin tehdä väärin aatoksessa? No, se voi tehdä tietysti sillä tavalla väärin, että siellä sitten vastaisi vähän niin kuin virheellisesti tai totuudenvastaisesti niihin kysymyksiin. Mutta palvelu on tosiaan suunniteltu sillä tavalla, että siellä niitä ehtoja sitten, ja se testamentin sisältö muodostuu sinänsä niin kuin automaattisesti. Sinne ei itse lähdetä kirjaamaan niitä ehtoja pois lukien nämä omat sitten lisätoiveet, mutta se on meidän niin kuin lupaus siitä, että meillä saat aina tehtyä sitten juridisesti pätevän asiakirjan. Ja toki jos on mitään kysymyksiä, niin sitten voi sinne meidän asiakaspalveluun olla ihan meidän chatin kautta tai sitten sähköpostitse yhteydessä, ja me sitten autetaan siinä testamentin kanssa, ja voidaan myös katsoa se läpi, jos on jäänyt sellainen olo, että on vähän epävarma jostain asiasta. Joo, ja tässä tosiaan se meidän välinen työjako Aatoksen kanssa on sellainen, että jos haluaa keskustella tähän aivotutkimukseen liittyen tai aivosäätiöstä kysyä kysymyksiä, niin silloin voi olla minun yhteydessä, ja sitten jos on tähän testamentin tekemiseen liittyviä näitä teknisiä tai juridisia kysymyksiä, niin niissä auttaa sitten se Aatoksen
asiakaspalvelu. Vielä, eli voiko testamentin tehdä niin, että jätän koko omaisuuteni jollekin taholle, tai sitten voiko sieltä erotella näitä, vaikka että haluan jättää vaikka yhden asunnon useammasta asunnostani aivosäätiölle tai jollekin muulle? Joo, voi ehdottomasti laatia noin, eli siellä Aatoksen palvelussa on tosi helppo sitten valita niitä tiettyjä, vaikka se asunto sitten, ja valita kenelle se asunto menee, ja sitten se automaattisesti jakaa sitten sen lopun omaisuuden tietyllä tavalla, mitä voit itse siinä valita, eli se on sinänsä tosi helppo kirjata, ja tulee sitten varmasti oikein myös se jako siinä. Joo, niinpä, eli omien toiveiden mukaan. Sitten oli tästä edunvalvonnasta kyse, eli nyt tosiaan se meidän aivosäätiön sopimus Aatoksen kanssa koskee sitä testamenttia, mutta koska se edunvalvontavaltuutus on niin tärkeä asiakirja olla olemassa, niin sen takia me otettiin se myös nyt mukaan tähän webinaariin ja käsitellään sitä, niin onko sitten, jos määrätään siinä edunvalvojaksi, niin onko tämä edunvalvoja sitten velvollinen tai oikeutettu myös hoitamaan sen perinnönjaon, vai onko kumpaakaan? Ei ole, eli tosiaan se valtuutus loppuu sitten siihen valtuutuksen tekijän kuolemaan, eli sitten se ei ole enää sen jälkeen voimassa. Se ei siis suoraan vaikuta tähän perinnön jakoon, mutta sitten hyvä muistaa se, mikä tuossa käytiin useammankin kerran läpi, mutta se on niin tärkeää se, että käydään vielä, eli sitten kannattaa muistaa se, että jos sinne jää se leski tai muu, niin se voi ihan erittäin paljon helpottaa sitä perinnön jakamista ja kaikkia toimia siinä kuoleman jälkeen, jos hänelle on tehty se, jos on sitten sellainen tilanne, että tämä leski olisi kanssa sitten tilanteessa, jossa se edunvalvontavaltuutus voitaisiin laittaa voimaan. Mutta sitten jos halutaan perinnöstä määrätä ja siitä, että kuka sitten hoitaa sitä, niin silloin testamenttiin voidaan ottaa se toimeenpanijamääräys, jonka voi sitten tuolla meidän palvelussa helposti valita myös. Sitten oli tosiaan näitä lapsenlapsille testaamista, eli silloin niin kuin omaa lasta ei voi lakiosan osuudelta ohittaa, mutta voi tietenkin lapsenlapsille testamentata, ja missä kohtaa sitten Digi- ja väestövirasto, että he ei ilmeisesti ikinä kuitenkaan tule siihen määräämään, miten se perintö jaettaisiin, vaan se menee sen testamentin mukaan, mutta sitten jos on isompi omaisuus siirtyy lapselle, niin he saattaa joutua sen Digi- ja väestöviraston holhouksen kohteeksi. Täältä on yksi kysymys tullut. Joo, kyllä. Eli oikeastaan siinä on kaksi asiaa. Siinä on se, että jos siinä kuolinpesässä on alaikäisiä henkilöitä, eli käytännössä nyt tilanne, että sitten oltaisiin vaikka alaikäiselle lapsenlapselle tehty testamenttia koko tai osasta omaisuudesta, niin silloin siihen vaan perinnön jakoon pitää saada Digi- ja väestövirastolta lupa. Se ei sinänsä nyt sitten ole mitenkään niin ihmeellinen asia, mutta se lupa pitää vaan saada sieltä. Eli käytännössä he katsoo, että se on niin kuin jaettu asianmukaisesti se pesä ja hän saa sen niin kuin osuuden, mitä kuuluukin. Tosiaan sitten, jos tietyn raja ylittää se alaikäisen omistukset, se ei suoraan liity testamenttiin tai muutenkaan, mutta jos on tällainen tilanne, että alaikäisellä on merkittävää omaisuutta, niin sitten siitä pitää sitten tiettyjä tällaisia niin kuin vuositilityksiä ja vastaavia toimittaa sinne holhousviranomaiselle siitä omaisuudesta. Joo, mä kysyn vielä, sitten täällä on näitä aviopuolisoja koskevia kysymyksiä, eli sitten eikö ole näin, että jos aviopuolisoilla on avioehto, niin silloin se menee sitten sen mukaan. Ja sitten on myös kysymys, että voiko aviopuoliso lahjoittaa toisilleen verovapaasti tietyin väliajoin niin, että sitä ei oteta huomioon omaisuuden jaossa. Se tuli vähän tällainen tuplakysymys. Joo, eli tosiaan siis aina sit, jos on avioliitossa ja toinen kuolee, niin silloin aina ennen kuin lähdetään sitä perintöä jakamaan, niin pitää tehdä se avio-omaisuuden ositus. Ja siihen voi vaikuttaa sitten avioehto sillä tavalla, että siinä sitten varakkaamman ei täydy sitten sinne vähemmän varakkaalle maksaa mitään, eli sitä tasinkoa siis. Eli se voi vaikuttaa sillä tavalla siihen, että paljon sitä jaettavaa omaisuutta sitten loppupeleissä jää.
Sitten tuohon lahjoituskysymykseen, niin kyllä voi lahjoittaa puolisolle, joo. Sitten kannattaa miettiä tietysti se, että mikä siinä sitten on se niin kuin tarkoitus siinä niin kuin lahjoittamisessa, että kannattaako se hoitaa jollain muulla tavalla ja mikä on sitten tosiaan tämä osituksen vaikutus ero- ja kuolemantilanteessa ja sillä tavalla, että jos on tuohon niin kuin enemmän kysymyksiä, niin suosittelen olemaan meihin yhteydessä, niin voidaan sitten vähän kartoittaa sitä tilannetta tarkemmin, eli mikä siinä on se lopullinen halu tehdä näitä lahjoituksia. Joo, ja tämä on tosiaan sitten aivosäätiön näkökulmasta, niin tosiaan on mahdollista lahjoittaa sekä elämän aikana että sitten sen testamentin yhteydessä, että kumpikin on tietenkin, ja täällä oli itse asiassa kysymys, että kumpi on suurempi, lahjavero vai perintövero. Osaatko siihen vastata? Ja aivosäätiön tapauksessa meitä ei koske kumpikaan niistä veroista. Ne on molemmat progressiivisia. Käytännössä niissä taitaa olla pieniä eroja, mutta siis yleisesti voi todeta, että lahjavero on olemassa vain sen takia, että perintöveroa ei voi kiertää. Eli käytännössä siinä ei niin kuin hirveästi mitään. Siinä voi pieniä kikkailuja joissain tilanteissa saada tehtyä riippuen sitten, että miten paljon sitten jotain asiaa katsotaan perinnöksi ja miten paljon lahjaveroksi esimerkiksi siinä osituksen yhteydessä kuoleman jälkeen, mutta lähtökohtaisesti näin, eli se on niin kuin säädetty sen takia, että ei voitaisi kiertää sitä, mutta silloin kun esim. Aivosäätiölle lahjoittaa, niin silloin nämä molemmat lahjat sekä perinnöt on silloin verovapaita. Joo, no niin, tässä oli nyt ne kysymykset, mihin me ehdittiin tässä webinaarissa vastata, ja kiitos oikein paljon Tatulle tästä perinpohjaisesta esityksestä, ja tosiaan Aivosäätiön puolesta, niin jos haluatte keskustella siitä lahjoittamisesta aivotutkimukseen testamentin yhteydessä, niin minuun voi olla yhteydessä, ja tosiaan sitä Aatoksen työkalua testamentin osalta voi sieltä meidän sivujen kautta käyttää maksutta, ja sitä voi tosiaan käydä myös kokeilemassa siellä, ja sitten ollakseen pätevä, niin pitää tosiaan sen 2 todistajan läsnä ollessa se allekirjoittaa. Mutta näillä puheilla tässä on paljon todella isoja kysymyksiä mietittäväksi, joita jokainen sitten voi omista lähtökohdistaan miettiä, ja haluan kiittää kaikkia, jotka on osallistunut tähän webinaariin, ja tietenkin myös kiittää, jos on lahjoitus Aivosäätiölle harkinnassa. Ja vaikka ei olisikaan, niin haluan tosiaan kaikkia kiittää tässä. Ja meillä Aivosäätiössä tulee näitä muita aivotutkimukseen liittyviä webinaareja säännöllisesti, niin tervetuloa mukaan niihin, ja kannattaa tilata meidän uutiskirjaa ja seurata somekanavissa, niin saatte sitten viimeisintä tietoa aivoterveydestä ja aivotutkimuksista. Mutta laitan tähän loppuun vielä meidän yhteystiedot näkyviin. Haluatko Tatu parilla sanalla vielä klousata tässä kohtaa? Joo, kiitos Jenni. Oli mukava olla täällä mukana, ja tosiaan jos jäi nyt sellaisia kysymyksiä, joihin ei tässä vastattu, niin voi olla ihan maksutta meihin Aatoksella yhteydessä asiakaspalveluun, vaikka sitä testamenttia ei olisi tehnyt vielä tai kokeillut edes palvelua, niin voi sinne meille lähettää kysymyksiä, niin me autetaan. Kiitos paljon. Eli täältä vielä yhteystiedot jakoon, ja sitten kiitetään ja toivotetaan oikein hyvää kevään jatkoa kaikille.